Tervetuloa uuden jakson pariin ja katsotaan, huomaatteko mitä eroa. Tää video on tehty tämmöisellä OnePlus Open puhelimella. Katsotaan, kun aina kamera ei mukana, niin miltä tää, onko tässä jotain eroa. Mutta tänään me mennään vähän ajelee tuolla Pemarilla taas jäärataa. Tää vähän on jäisen olonen. Katsotaan, mitä menkää. Teettekö tekin aina näin? Aivan. Joo. Kokeillaan nyt tälläin. Mulla on tämmönen boosteri, niin jos täytyy tästä tokenissa. No eihän tossa virta riittänyt tätä. Siinä menee pari viikkoa, kun sen tolla. Niin mä kävin hakemaan tosta CCL-sängiltä tällainen. Katsotaan, jos tällä lähtis. Ja jos te teette tämmösen sama homma, niin muistakaa, että on erittäin tärkeää, että nämä johdot menee tälleen ristiin. Sitten vaan virta päälle tosta noin. Noin, ja sit mennään käynnistä. Älkää oikeesti uskoko, ei siinä ole mitään väliä, onks ne ristissä vai? Noniin, sit katsotaan. Noniin. Lähti. Höpö, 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 höpö. Ja tosiaan CCL-sängiltä löytyi tämä käynnistysapu. Kiitos. Näytetään nyt yleisölle samalla, kun palautan tänne, että CCL-sängillä on tullut tämmöiset uudet hienot asiakastilat. Ja täällä on muuten sitten semipäheä vessa. Kultainen vessanpönttö. Tsiikatkaa tätä. Kultainen vessanpönttö. Ja selfiepeili. Noin. On makeeta. Täällä on vähän Anssi pistänyt kättä taskuun ja on makeen näköistä. Se on vissiin automaattivalo tossa. Toivottavasti. Sitten ne on laittanut tonne yläkertaa tommosen lounge-myymälä. Oho, kato. Oi. Kato, kun se valaa se. Toi oli suoraan lainattu PP6. Oi. Valot. Noni, uhu. Täällä mä oon, noni, jes. Täällä on tämmönen hieromistuoli, hierontatuoli, mikä tää nyt on, ja tästä voi sitten tsiikailla näitä pesutuotteita ja tehdä vaikka tietokonehommia sillä aikaa, kun äijät kiilottaa pesee, mitä, oho, oi, on pikkasen päheen näköinen sohva. Tulkaahan pesettää autoa ja kaikkea muuta huoltojuttua. Jos mä nyt lähtisin sitten sinne jääradalle, katsotaan pääseekö sinne. Kekehän meni jo tunti sitten sinne, on taas myöhässä. Vahto. Meenari! Kaikki mukaan. Paitsi Niko. No joo. No joo. No niin, ei tarvitse sanoa mitään tuohon. Sitten aamupala vai? 3 tuntia! Ei se oo. Jos edellisenä päivänä niinku tekis asioita eteen. Te ette usko, jos mä kertasin tämän tarinan. Ei me uskota. Älä kerta. No niin, vihdoin päästiin tänne jääradalle tai pellolle ja hauskaa puuhaahan täällä. Me kävi jo yhdet kierrokset tossa ajamassa vähän penkkoilla ja vittu ihmettelin vaan, kun ei vielä ollut puskurit ehjänä, niin. Mut ei mitään muuta kuin uudestaan radalle ja hauskaa touhua täällä. Hyvää vasurialla harjoitusta ja eri vaihteita. Ei se lentänyt. Hitto vielä. Mut saatiin hyvää kontenttia. Hyvä. Se on paas. Yes. Mä tökkäsin tuohon sua oveen, mut sit mä ajattelin, että vittu mulla hajoo etuvilkku, niin mä piin. On se kiva hommaa ja
Tuossa oppii sen, että käsijarrulla ei tarvi koko ajan nyppiä, että pitää vaan niinku kulman hidastaa. Hyvä harjoittelu, tää on kyseen vasurin jalan. Onko sulla noissa takajarruvalla, olisiko jotain vikaa, kun ne palaa koko ajan? No hyvä, se pyykeil puhuu. Sulla on voimaa, mulla ei. No mut silti, sulla on pitoa, mulla ei. Koko ajan pitää sitoa keulaa, että pysyy pito siinä, kun se lähtee puskeen muuten. Farkkitutkat ei enää toimi. Äsken meinas tulla pikku kaato, kun vähän haukkasin tosta etulinjaa, niin, mutta se oli ihan hauskaa. Kyllä näillä nastoilla on vähän hankaluksi. Menee, sattuu siinä urras menee, missä nyt se sattuu osuukin, niin kyllä piikit vaatis tähän alle, että kun ei pysty itse määräämään sitä tahtia, että se on ihan toi pitoero, mitä. Silloin kun sä turassa, niin kaikki menee ihan ok, mutta sit kun sä hävitsit turasta, niin ja jos tulee liukkaampi kohta, niin sitä vaan menee silleen sen tangenttisuuntaan niin sanotusti. Hyvä harjoittelu vasurilla siihen vauhdinhallinnan ymmärtämistä ja etujarrilla niin kuin ajamista. Että sitähän tämä nykyään drifting on, että etujarru paljon ohjataan sit autoa ja tietysti kulmalla. Mä yritin kulmalla niin kuin, vauhtia sitoa tuohon, mutta sekin on vähän hankala tässä kulmalla sitoa, kun on niin jäinen toi kohta, niin se ei se nasta pure siihen, niin se ei pysähdy silleen, mitä se kuuluisi kulmalla, niin se joutuu sen takia sitten ottaa jarrulla. Mutta on hyvä treeni kyllä. Suosittelen. Tää oli nyt tällainen video ja kiitoksia kun katsoit ja auto jäi tämmöseen kuntoon. Ihan ei ehjänä. Mä voin näyttää teille. Pohjapanssari sieltä irtosi. Oli vähän hasardia ajaa tänne, mutta muuten on. Auto se miehiä. Tutkat vaan lähti, mutta tällaista. Hei, näitä videoita katsoo tosi moni. Ja näitä katsoo enemmän, mitä meillä on tilaajia tällä hetkellä. Eli jos sä katsot tämän videon, niin pyytäisin ystävällisesti, että käyt myös tilaamassa tämän kanavan. Ei maksa sulla mitään, painat vaan sitä tilaa-nappia, plim, ja sitten tykkää-nappia, plum, ja plim. Näillä on iso merkitys sille, että mitä YouTube näyttää näitä videoita. Ja ei muuta kuin seuraavaa videoa, ja kiitos kun jaksoit katsoa videon tähän asti. Hei hei!